First of the Five Elements tuli ulos 2014, eli melkein vuosikymmen sitten, niin mitä sä olette puuhanneet tässä välissä ja mikä on ollut Wormenin tilanne? No se eihän me olla tehty yhtään mitään, niin kuin varmaan moni tietääkin. Meillä oli siis oli ihan yllättävä semmoinen Radio Rock-risteily keikka silloin, olisiko ollut 2017 ehkä, about. No kuitenkin, niin oli siis semmoinen keikka, siis sen jälkeen, sen levyn jälkeen, niin me ollaan oltu silloin Tuskassa 2015, ja sitten meillä oli se Radio Rockin risteilykeikka silloin, ja muutenhan me ei ole tehty siis yhtään mitään. Ja sitten tässä, kun jotain näitä haastiksia tehty, niin ainakin mulla on tullut monta kertaa semmoinen kysymys, että joo, että miten se, että kun tuo edellinen levy tuli 9 vuotta sitten, ja sitten mä olin silleen, että mitä, eikö se tule joku 4 vuotta sitten? mutta ei me olla siis, ei olla tehty mitään. Milloin ja miten tämä alusit sai alkunsa, että mistä tämä idea lähti ja koska? Tuossa oli silleen, kun Wormen on alun perin ollut aina Jannen sivuprojekti. Janne on soittanut koko elämänsä Children of Bodomissa, niin sitten tavallaan, että Wormen on ollut se semmoinen vastapaino. Että siinä on sitten soitettu kaikki ne heavy-tyylit, mitä Bodomissa ei ole. Ja nyt sitten, kun, koska Bodomia ei enää ole, ja Jannekin hetkellisesti vähän niin kuin lopetti, että oli pääsi arkkitehtikouluun ja opiskelee edelleen arkkitehtuuria ihan päätyönään, niin sitten vähän sitä mieltä, että eiköhän tämä musahomma hänen osalta niin kuin katsottu, ja me Antin kanssa oltiin sitä mieltä, että nyrkkiä pöytää, että ei muuten käy. Niin, me oltiin, niin kuin, siis eihän Janne olisi enää tehnyt varmaan mitään, ellei me oltaisiin oltu silleen, niin kuin, että nyt jumalauta jätkä, että nyt vanha ratsu tulille ja tehdään uutta matskua. Siis olihan se vähän semmoista suostuttelua siinä alkuun, mutta sitten Janne suostui siihen, että hei, että mennään niin kuin tuonne meidän mökille ja otetaan niin kuin soittovehkeet mukaan ja kokeillaan, että jos sieltä jotain tulee ulos, niin hän ehkä sitten saattaa innostua, ja sieltä hän sitten tuli. Panokset oli kovat, että jos ei mökillä rupea toimimaan, niin sitten se on siinä, että ei ruveta väkisin. Mä arvostan tuollaista. Tietyt säännöt. Jos ei mökillä natsaa, niin se oli siinä. Joo. Mutta natsas. Niin, silloin natsas. Joo, miten sitten näitä uusia biisejä, niin miten olette niitä sitten työstänyt ja kirjoittanut ja nauhoittanut? Siis sehän meni silleen, että me mentiin just tuonne mökille ja meillä ei ollut niinku yhtäkään riffiä tai mitään biisi-ideaa eikä mitään, ja sitten päätettiin, että mennään nyt kokeilemaan, että tulee irtoako meistä jotain. Sitten ekan viikonlopun jälkeen niin meillä oli niinku neljä niinku saman tyylistä, tai siis saman musiikkityylin biisiä, mitkä oli kaikki silleen niinku paljon rankempaa, mitä Wormen on ikinä ollut, ja sitten oltiin niinku tosi tyytyväisiä niinku niihin ralleihin, että hemmetti, että täältä nyt tuleekin niinku tällä kertaa tämmöistä. Tällaista niin, että sitten ruvettiin miettimään, kun Wormen on aina ollut kaikki levyt semmoista, että siinä on kaikkea erilaista musatyyliä, ja kaikkea instrumentaalia ja kaikkea, niin silloin päätettiin se, että nyt tehdään niin kuin tämmöistä, mitä nyt tuli, niin jatketaan tällä ja tähdetään, niin kuin, että saadaan levy tämmöistä matskua. Sitten me käytiin pari kertaa vielä uudestaan tekeen, ja sitten meillä olikin niin kuin kaikki biisit niin kuin valmiina. Joo, mä luulen, että se, että miksi tämä on vihaisempi ja aggressiivisempi, totta kai silloin tekemistä niin kuin viime vuosien tapahtumia, kyllä, että kaikki ympärillä oleva vaikuttaa siihen, että mitä sä teet. Mutta myös se, että nyt kun Children of Bodomia ei enää ollut, niin sitten tavallaan ei tarvitse soittaa semmoista niinku vastapainoa, että me soitan jotain ihan muuta ihan normaalisti, vaan että sitten tavallaan Jannekin, niinku, että sehän lähtee heti sitten, että tälleen mä niinku vedän. Ja sitten meillähän se on helppo, kun me on aina kuunneltu niin kuin Slayerit ja muut niin, sivussa, että niin, tämmöistä me digataan. Ja niin kuin sitä korostaisin vielä, että ei ollut niin kuin tarkoitus missään nimessä tehdä niin kuin Bodomin kuulosta musaa, että se ei, nyt vaan se tulee. Se vaan tulee niin luonnostaan niin, sattuneista syistä. Miten pian sitten mökkireissujen jälkeen niin menitte studioon? Siinä oli kyllä. Siinä oli pidempi aika, kun me tajuttiin, että meidän
rumpali Mirka Rantanen, joka on ollut soittanut kaikilla aikaisemmin levyillä, niin tajuttiin, että on niin erityylistä musaa, mitä hän siis soittaa, eli tuommoista hard rock-meininkiä ja semmoista, niin tajuttiin, että hän tarvii kyllä nyt niin kuin uudenlaisen rumpalin. Ja sitten mä soitin Mirkalle, että hei, että nyt Vuormen tekee vähän rankempaa tavaraa, että mikäs meininki, niin se nyt oli, se on niin, meidän niin vanha frendi, että se oli silleen, että nyt äkkiä hommatti siihen jonkun tyypin, joka oikeasti osaa mättää tuollaista niin kuin ton tyylistä matskua, ja sitten mä olin Jannelle silleen, että hei, että mites toi Seppo Tarvainen, joka on mun vanha kaveri ja tuttu soittotyyppi, ja mistä aina jäänyt mieleen se, että se todellakin haldaa sen stylin, niin sitten Seppo kertoo loput. Niin, ihan sellainen perinteinen Antti koodas, että hei, tarvitsisi ratsua rumpaliin, ja sitten oli alku vähän sillä tavalla, että okei, että kyllä mä varmenin kamaa tiedän, että jos ne haluaa vetää sitä tiluliluu, niin miksi laittaa mulle? Koska mä enemmän näen itteni sillä tavalla, että mä tahkon nopeasti ja tolleen, no, että mä en ole ehkä niin kuin se rockirumpala. Mutta sitten Antti laittoi mulle demoja. Kuulin ne läpi ja oli heti sillä tavalla, että okei, mä nyt hiffaan, että tässä haettiin vähän tykimpää näkemystä rumpuihin. Ja aika no-brainer, kun mä lähetin messiin. Ja sitten sillä lailla niin oma-aloitteisesti reenasin biisit, näitä ei tullut mitään kovin isoja nuotteja, mitä vedät. Oli sillä lailla, vedä sinne jotain, kyllä sä tiedät. Mutta tavallaan osasin lukea, että mitä nämä haluaa. Sitten ei mut Finvoxille ja rekki päällä. Ja me salaa toivottiin Dave Lombardofille ja niin paljon kuin voi olla, ja niitä on. Kunnon tykittelyä. Haluaisitko ehkä vähän niin kuin teaser-hengessä niin kertoa parista biisistä vähän taustoja? Et levy nyt tosiaan tulee vasta 18. päivä, mutta jos olisi pari biisiä, josta haluaisit ehkä vähän kertoa? No mulla tulee ainakin aina ekana mieleen se albumin kakkosbiisi The Driving Force, joka niin kuin oli ensimmäinen kappale, mikä sävellettiin tälle levylle, niin se on mulle jotenkin jäänyt semmoiseksi, niin kuin, että siinä on jotenkin se fiilis, mikä oli silloin, kun näitä tehtiin, että haluttiin, tai tehtiin niin kuin aggressiivisempaa matskua, mutta haluttiin pitää niin kuin ne Vuormenin tiluhommat, missä on niin kuin kiipparit ja kitarat ja kaikki tommoset, ja sitten siinä niin kuin kappaleessa silloin onnistui niin kuin tosi hyvin niin kuin tämä niin kuin yhdistelmä kaikesta, ja sitten niin kuin just niin kuin Petrin laulut ja Sepin rummut vielä niin kuin teki siitä biisistä semmoisen niin kuin vielä paremman, mitä olisi niin kuin osannut kuvitella, että se on ainakin mulle semmoinen niin kuin ns. Tärkeä biisi tällä levyllä. On se, koska se ratkaisi sen, että se oli eka, mitä me tehtiin, ja siinä heti tuli se, että okei, että kyllä sotaratsu jatkuu, että jos on kahta sanaa käyt, jos heti ensimmäinen, kyllä, että tämä on paras biisi, mitä ollaan siinä vaiheessa ikinä tehty. Ja samoin nimen niin Jannen kanssa tehtiin yhdessä sanat siihen, niin että haluttiin se teema siihen, että tämä on se voima, että tästä lähtee. Mulla varmaan itsellä mä voisin sen Hell on Four Wheelsin nostaa, että koska se oli taas erilainen, että se on näitä loppuvaiheen biisejä, mitä tehtiin, niin me on tehty Antin kanssa silleen, että se on vähän niin kuin konseptibiisi enemmän, että yleensä me tehdään silleen, että on joku riffi tai joku melodia-idea tai joku, minkä ympärille ruvetaan kasaamaan. Se oli enemmän sellainen, että meillä on sellainen niin kuin konsepti, että okei, että me halutaan semmoinen nopea ja in your face suoraan asiaan biisi, ja sitten meillä oli siinä semmoista raamit ensin, että okei, että tämmöisiä tilanteita tähän tulee, ja sitten me ruvettiin täydentämään niitä aukkoja vasta sen jälkeen. Ja se oli ihan legendaarista, kun Janne kävi välillä katsoa sen, niin se oli silleen, että mitä vittua oikein duunaa. Niin kuin tähän tulee riffi, tulee. Tähän tulee, niin kuin, että tähän tulee tällainen juttu, mutta se on vaan niin kuin parempi. Ja sitten Janne tuli
itse sitten aina tätä päivän aikana välillä kyläilee, ja mitä sitä taas on. Ja sitten se otti kiipparit esiin ja soitteli ne, että tähän tulisi, niin kuin, tähän tulisi teikään semmoinen kiipparin breikki, ja sehän tuli siitä niin kuin ihan longalta, että, tälleen tämä nyt menee. Sitten se saatiin niin kuin se koko palapeli kokoon, mutta alun perin se näytti siltä, että se ei ole niin kuin päätäkään, että mitään järkeä, että mitä täällä sekoilee, että Broidi se ei luottanut yhtään, ja sitten siitä tulikin niin kuin erittäin hyvä, että kyllä tämä voi tehdä näin. Vähän semmoinen leffasävelystyyliin, että tässä on raamit, ja sitten, että teet niin hyvän kuin pystyt siihen. Sepolla on. Mitäs Sepillä? Mulla on ehkä pari sillain, mutta yksi, mikä nousee, että too much too late. Että se, mä oon soittanut nopeasti rumpui varmaan 30 vuotta, niin siinä ei tarvinnut soittaa nopeasti. Siinä pystyi sillain groovaa. Niin tota, ja sitten sai tilaa vähän soittaa, että nää ei antanut sillain, että vedän näin. Niin tota, sai keksiä omiin juttuja. Ja tota, jotenkin se biisi on mun mielestä kokonaisuudessaan toimii ihan sairaan hyvin. Niin tota, joo. Mä olen, mikä tämän kolmas biisi? World of Pain. Joo, World of Pain. Joo. Siinä oli se, vittu, mä olin niin kusessa jäänityksessä soittaa sen biisi, että mä en tule selviin tästä. Että se on koko ajan kauhean tikkausta. Pitäis tähän näin, tuplabasarit. Tuohon tuplabasarit. Ja tuohon tuplabasarit. Voitko tätä vähän sitten, lisää vielä? Ja sitten vitusti fillejä. Okei. Okay. Joo. Mutta sehän on niinku, siis heittämällä levyn nopea ja aggressiivisin. Se oli sillä niin kaukana siitä varmenista, mitä mä oon kuullut. Mutta se on myöskin mun yksi niinku lemppareita. Just sen takia, että se on niinku niin täysin erilainen, joo, mitä on koskaan. Pesäero on kyllä. Ja vihasin sanotus kaikista, ja mä oon hemmetin tyytyväinen. Mä Jannelle varovasti sitä pitchasin, että mitäs tota, että pitäisikö joku tämmönen Big Lebowski viittaus saada tuohon levylle, ja sit mä oon hemmetin tyytyväinen, se on just tää biisi, ja just on You're About to Enter the World of Pain, se on täysin suoraan leffasta, mutta että se sopii myös siihen niin itse musaan. Tosiaan levy on tulossa pihalle, eikä pahempaa pandemiakaan ole tällä hetkellä näköpiirissä, niin tota, ensi kuussa teillä on ainakin täällä Saksassa toi Summer Breezin keikka, mutta miten muuten on rundailu luvassa? Siis voi sanoa, että on, ainakin enemmän kuin mitä Warmenilla yleensä on. Mutta tota, sehän ei tarkoita vielä. No, mutta tarkoittaa se enemmän kuin. Mites monta keikkaa teillä oli alla? Onko meillä 20, nyt 3 vuoden aikana, niin onko meillä 6? On se ollut kiire. Niin mä lupaan, että yli 5/10. Lupaan, että tulee enemmän. Meillä on nyt semmoinen, että me tehdään nyt tämä Summer Breezin keikka, ja sen jälkeen me ruvetaan suunnittelemaan, että mitäs me sitten tehdään. Ja ainakin voin luvata, että tehdään enemmän kuin aikaisemmin, koska nyt on enemmän fiilistä ja no, bändi fiilis. On niinku, ja tuntuu, että on niinku kysyntää ja tolleen, niin me varmaan tota, syksyn aikana ilmoitellaan, missä ja milloin tapahtuu sitten lisää, mutta on tulos, mutta en voi vielä kertoa tai ei voida vielä. Et saa. En saa. Mikään ei ole varmaa ennen kuin se on aivan varmaa. Aivan. Ja entinen mäkihyppääjä sanoi. Tiedottelemme sitten sosiaalisen median kanavilla ja vaikka tekstiviestillä, jos haluat. Joo, selvä homma. Tota, sä mainitsitkin noin vuodet tuossa, että tota, Unknown Soldierin ilmestymisestä on tosiaan melkein jo 4. vuosisadan verran, että tässä on nyt puhuttu siitä, miten musiikki on raskaampaa, mutta miten noin muuten niin Warmen ja muusikoiden meininki on muuttunut noista ajoista? No mähän olen katsonut Jyrkistä silloin, kun te olette vetänyt niihin aikoihin. Niin, mä juttu Antti oli 4 silloin Jyrkissä. Niin, mä olin silloin 4. Siis mä olin silloin, mä en edes muista minkä ikäinen mä olen, mutta mä olin silloin 16 tai 17. Ja siis sehän oli vaan niinku ihan semmoinen niinku selkeä Jannen tämmöinen niin kuin soolo, vitsi juttu tavallaan, niin kuin, että halusi vaan tehdä, koska niin kuin voi. Ja koko sen niin kuin, tähän asti sen Warmenin ajan niin on ollut aina silleen, niin kuin, että tehdään niin kuin instrumentaali, että näyttää vähän sitä niin kuin teknistä osaamista niin kuin kaikilla osapuolilla. Ja sitten nyt kun ollaan jo
aikuisessa iässä, niin todettiin, että nyt ei enää tarvitse tehdä instrumentoja biisejä, koska eiköhän se nyt vaihe ole jo näytetty. Siellä on niin paljon tilua niissä ihan biiseissäkin. Niin kuunnelkaa niitä vanhoja tai kuunnelkaa näitä uusia, niin kyllä se on, niin kuin jo, se on siltä osin valmis se homma. Että... Ainakin toistaiseksi. Katsotaan sitten tulevaisuudessa. Ja sitten se koituu aina niin, kuin niin vaikeaksi, kun meillä oli sitten aikaisemmin niin paljon kaikkia vierailevia laulajia, niin se meni aina niin vaikeaksi, aina, että jos joku haluaa, niin kuin, että halutaan mennä keikalle, niin se vitun säätäminen oli niin järkyttävää, ettei kukaan enää oikeasti halua. Se oli, ei halunnut meille keikalle. Ei, ja se oli niin kuin aivan kauheata. Ja sitten aina, jos, oli, jos sai jonkun keikan tai oli jonkun keikka, niin se siinä kesti 7 vuotta järkätä se just. Just sen takia, kun on kaikki erityylisiä laulajia ja kaikkia muita. Joo, se on yllättävän vaikea, että vaikka niin kuin tavallaan kaikki on heviä. Mutta sitten kun pitää hypätä, niin kuin, että okei, tuossa nyt kotipellon Timo vetää power metallia, sitten tulee Allu ja vetää niin kuin ihan tuommoista Lamb of God. Niin, ja sitten on Jonna. Mikä Jonna tulee väliin. Aloni vetää siihen. Sitten tässä on vähän tämmöistä kasari-balladia. Niin se tavallaan, että miten sen saa kuulostamaan hyvältä. Ja miten sen saa toimimaan, että se ei tunnu ihan randomilta, niin siinä oli niin kuin todella paljon sitä ennakkovalmistelua. Se ei tietenkään siellä keikalla näy, mutta että kulisseissa niin kyllä niitä viilattiin. Ja mä en tiedä, kyllä se varmaan siellä keikallakin näkyy, mutta sovitaan, että ei se näy. Mutta niin tota, joo, siis nythän on paljon enemmän tämmöinen niin kuin bändi. Niin, nyt on niin kuin bändi, että tässä on tältä niin kuin, tämä bändi kuulostaa. Tämä on niin kuin bändi ja tässä ei vaihdu, Pete ei vaihdu yhtäkkiä naiseen. Ehkä, ellei se itse ajo. En aio. Ei aio. Nyt mennään vähän paksuun. Okei.